Oimaamme Suomi, synnyinmaa. Soisana kultainen. Oikein hyvää itsenäisyyspäivää kaikille. Toivottaa tohvat. No, leikkisikse. On tää on kyllä itsenäisyysvideo. Itsenäisyyspäivävideo. Mä muistan, kun mä tein viime vuonna sitten kanssa itsenäisyyspäivävideon. Mutta se oli se oli... Siitä kun oli tullut... Soittakaa ambulanssiin, mä kuolen tänne! Ei vaan, se oli viime vuonna, kun mä tein ensilumivideon. Ja mä olin itse asiassa vloggaamisen silloin kokonaisuudessaan. Siis en mä aloittanut sitä, mutta mä halusin tehdä sitä, koska ensilumi on mun mielestä siitti asia. Silloin ei ollut tullut ensilunta vielä, mutta kuten nyt ehkä tätä niin uudistuksia, siellä on aika paljonkin lunta. Että, joo. Semmosta. Mutta joo. Se tavallaan aloitti mun koko tän kuvaamissessio, vaikka mä ensimmäisen vuoden ajan, puoli vuotta, 8 kuukautta, 9 kuukautta, mä vaan enimmäkseen teen näistä. No, otan nyt vaikka tämmönen, näistä tämmöset pelijuttuja, että mitä on tullut. Hehe, tämmönen on tullut taas. Mutta mä teen näin sitten taas ihan uuden videon, koska mulla on tullut nyt muuta vielä lisää. Mulla on tässä vielä GameStopista tuli taas pöllittyy pari peliä, kuten huomaatte. Niin, niistä tulee ihan oma videonsa sitten loppujen lopuksi. Mutta tää video on ollut vaan itsenäisyyspäivään semmoista. Mä ajattelin, mä kerron vähän historiaa, että vaikka mä otin Let's Playt vähän yli 4 vuotta sitten. Onks sit niin pitkä aika? No mun pitää jo tarkistaa tosta noin, mut muistaakseni 4 vuotta sitten mä tein Devil May Cry 4:sta. Ja se oli itseasiassa taisi olla just se 6. vai 8. päivä 11. Se ei ollut itsenäisyyspäivä, mut melkein. Niin, vloggaamisen mä otin sitä tasan vuosi sitten. Että... Mutta... Niin. Meikäläisen uusi vuosi menee varmaan vaan lähinnä hengätessä ja olemalla ja... Tämmöstä. Itseasiassa kaveri YÖ-juhliin pitäis mennä, se just pääs pois lukiosta, niin sinne varmaan suuntani käy, mutta... Niin, semmonen itsenäisyyspäivä tällä kertaa. Mä voin kyllä näyttää, että itseasiassa... Ihan vaan tämmösenä tietona, että tuolla on kyllä lunta ulkona, että mä voin ihan näyttää sen niinkun... Jos haluatte nähdä, siis ensin lumihan on tullut aika sitten, mutta Tuosta tuon... Noin, ikkuna auki. Niin. Oppista kikkaa. Lunta on kyllä tullut ihan mukavasti, että... Ei oo siitä puutetta. Mutta tällä kertaa on se tämmönen video, että... En jaksa mennä ulos, kun täällä on aika... Ei tää nyt perkeleen kylmää, mutta on tää vähän vilponen. Ei tykkää oikein hyvää kameraa. Tuolla on toi... toi... Minä, eikö tää zoomaa mistään? Viimeksi tää ainakin zoomas. Ai mut se taitaa olla vaan tossa oppista kikkaa. Tossa silloin kun, no. Kuvaan niinkun yksittäisiä kuvia eikä videokuvaa. Mutta joo. Semmonen itsenäisyyspäivän video, että mulla ainakin tulee ihan hyvä itsenäisyyspäivä olemaan tiedossa. Että mitenkäs sitten teitä päin, että laittakaa ihmeessä vaikka uusia videoita tai muuta vastaavaa, niin, mä kattelen kyllä niitä, jos mä jaksan. Kyllä mä luultavasti katson ainakin kommentteja, mä katson, että niitä kannattaa pistää ja jos haluatte ehdottaa edelleenkin vlogille aihetta, niin sittenkin mä voin kyllä tehdä ihan niinkun kokopäiväisesti. Siis mulla on vaan se, että kun mä en oikein tiedä mistään puhuisi, että silloin kun joskus mä saan joku idea, minkä takia mä aloin puhumaan, niin... No niin, mä oon saanut idean. Nyt mullakin on vaan sen takia, että koska mä oon erittäin isänmaallinen, mä kunnioitan itsenäisyyspäivänä siltä, mä teen videon. Hyvä Suomi, 95 vuotta. 5? Ja...
9 ja 5. Jee! Yeah. niin. Jee, yeah, hyvä Suomi! Hetko, mitäs meni? Oh god, mä unohdin, miten tää alkoi tää video, voi hitsi. Mä unohdin Suomen kansallislaulun. Semmosta sattu. Mutta tota niin, aivan muistakin. Oi maamme Suomi, synnyinmaa, soi sana kultainen. Morjens.